Tervetuloa taas leffahullu podcastin pariin. Tänään on Jenkkien kiitospäivä. Ja mikäs leffa onkaan parempi arvostella kiitospäivänä kuin Eli Rothin viime vuoden kauhuelokuva Thanksgiving. Äh, Thanksgiving leffa sai yllättävän hyvän vastaanoton, kun se viime vuonna tuli. Ja itseäni kiinnosti Kovasti sen näkeminen. Sekä itse asiassa yllättävän moni on pyytänyt myös tätä arvostelua, joten syytähän se oli katsastaa. Mutta koska leffaan en viime vuonna tätä päässyt katsomaan, niin päätin, että mikä on oikea hetki ja aika tämän elokuvan katsomiseen? Mikäs muu se on kuin tämän vuoden? kiitospäivän nurkilla. Eli katsoin sen juuri tällä kiitospäivä viikolla, jotta saan arvostelun sopivasti kiitospäiväksi, joka siis on tänään torstaina. Thanksgiving-leffa alkaa kiitospäivän ateriasta, mutta muuttuu nopeasti Black Friday-tarjous hulapalooksi ja jopa kuolemiin paikallisessa right Mart myymälässä Vuotta myöhemmin kiitospäivänä pyhinvailtajaksi pukeutunut henkilö alkaa murhaamaan syypäitä. Öö, Tämä on ensinnäkin yksi niistä tosi harvoista leffoista, mitkä sijoittuu kiitospäivään. Öö, mä en ainakaan muista mitään muuta tämän leffan lisäksi kuin Vauhdilla Chicagoon. Mikä sijoittuisi kiitos päivään, mutta tämä niin kuin vielä ehkä enemmän. Mutta tämä on varmaan ainut leffa, mikä liittyy Black Fridayihin. Ainakin niin kuin näin isosti. Ja tämä leffa kuvaa heti alusta asti hienosti sen Black Friday-hulluuden, mitkä on viime vuosina rantautunut isommin ja isommin myös meille tänne Suomeen. Toki tässä leffassa mennään siis aivan kunnolla yli, ei pelkästään kunnon kauhuleffa tyyliin, vaan jopa vähän tämmöisen kauhu komedia tyyliin, kun jengi vaan alkaa niin kuolemaan täällä paikallisessa Rightmark kaupan Black Friday kaauksessa. Ja tässä leffas kuolemat on korea täynnä niin kuin kauhuleffas kuuluukin, mutta meno menee paikoitelle vähän semmoiseksi koomiseksi. Vähän niin kuin Legendaariset kauhuklassikot, Friday the 13 tai Nightmare on Elm Street, varsinkin ne jatko-osat, jos niinku vedettiin oikein kunnolla yli se koko homma, niin tämä vähän samaa muistuttaa. Sen lisäksi tämä leffa muistuttaa tosi paljon Scream-leffoi tai äh, Tiedä mitä teit viime kesänä, ja varsinkin molempien sarjojen ekoja osia. Äh, tämä leffa on täynnä teini teinikauhu, Slasher, troppeja. Ja ei tämä mikään yllätys ehkä ole, koska elokuvan on ohjannut Eli Roth, joka on tunnetusti todella iso kauhuleffojen fani. Ja tämä elokuvahan perustuu Eli Rothin ö, omaan traileriin jonka hän teki tähän Robert Rodriguezin ja Quentin Tarantino grindhouse projektia varten, eli Tarantinon Dead Proofin ja Rodriguezin Planet Terrorin yhteyteen tuli tämmöisiä fake trailereita ja nämä muut fake trailerit onkin saanut jo omat elokuvat vuosia sitten, niin tota, äh, vihdoin oli aika tän Ila Rothin Thanksgivingin, äh, koska Ila Rothilla hieman kesti, hän alkoi tekemään ties ja mitä muita projekteja aina välillä. Äh, tästä elokuvasta löytyy hyvin tyypillisiä slasher-leffojen Lise -hahmoja, jalkapallopelaajista, cheerleadereihin ja ö, ne hahmot toimii melko lailla joko uhreina tai murha, murhaa ja epäiltyinä, ö, koska nämä hahmot ei itsessään ole ihan mm, järin niin kuin hyviä tai kauhean pidettäviäkin hahmoja, ö, vaan enemmänkin sellaisia aika lailla veemäisiä hahmoja, jotka mekin toivookin, että ne kuolee jotenkin todella hienosti, näyttävästi. Puhutaan vähän leffan näyttelijöistä. Tämän leffan äh, tota noin, keskeinen äh, porukka on tämmöinen kaveriporukka, johon kuuluu äh, paikallisen supermarketin, Rightmarkin Markin omistaja, äh, tytär Jess, jota näyttelee äh, Verlacue, hänen poikaystävänsä Popi, jota näyttelee Jalen Thomas Brooks, äh, ja tota, Myöskin tästä samasta tytöstä kiinnostunut Ryan, Milo Mannheim, ja sitten futispelaajat Tomaso Sanelin näyttelemä Ivan ja Gabriel Davenportin näyttelemä Scuba. Sikä sitten heidän tyttöystävänsä Addison Ray, joka näyttelee Gabiä, sekä sitten Jenna Warren, joka näyttelee Juliaa. Näistä näist hahmoista ehkä tämä Chess on se mielenkiintoisin hahmo hän on se selvästi semmoinen, on kauhuleffojen se päähahmo, eli Screamin äh, Campbell tai, tai, tai Halloweenin Jamie Lee Curtis tai miten nyt ikinä haluatkaan ajatella, niin tota, hän on selkeästi se päähahmo ja, ja ehkä myös se samaistuttavin. Muuten, nää, niinku, muuten näissä on niin paljon tämmöisiä kauhuleffa, Äh, kliseitä näissä muissa äh, hahmoissa, ja sen lisäksi nämä on just tosi paljon itsekäiteine, itsekäitteinejä, jota sä nyt oikeastaan niin ajattelet vaan, että no, en mä nyt tiedä, nämä tulee todennäköisesti kuolemaan nämä muut, ja sellaisia ne vähän on. Äh, näiden lisäksi leffassa nähdään myös äh, Karen Klise, joka näyttelee tämän Jessin äitipuolta Kathleenia, äh, Patrick Dempsey on mukana menossa, hän näyttelee tämän kaupungin seriffiä, Erickeä. Jeff Teräväinen näyttelee apulaisseriffi ää, Labella, Labellane. Ää, Gina Kersonia nähdään Amandana. Ää, ja, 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 Amanda Baker on taas tämmöinen tarjoilija ä, Lizzie. Lisi. Sitten mukana on Tim Dillon ja Chris Sanford ja Sh Griffinia ja, ja, ja Mika Amonen, joka näyttelee tämmöistä yhtä sivuhahmoista. Ö, leffassa aika lailla nämä moni näyttelijä vetää aika reilusti yli. Ja, tota, tää, tässä on paljon sellaisia kiitospäiväaiheisia, one-linereitakin, jopa tulee vähän mieleen Elm Street-leffat konsanaan, missä Freddie heittelee legendaariset Welcome to Primetime Beach tai jotain muuta vastaavaa, niin tässä on vähän samanlaista makuustelua kiitospäiväaiheisilla asioilla. Ö, tässä leffassa nähdään melko monta suolistuskohtausta, mikä on mun vähän virhe. Ei nyt sinänsä, että no, liikaa liikaa, mutta ne kaikki näyttää vähän pikkusen liian muovisilta ja feikeiltä, ja se menettää jotenkin hohtonsa heti niin kuin alussa, mutta tästä onneksi löytyy kyllä niin kuin muitakin, raakuuksia. Ja niitä löytyy yhteensä oikein urakaa. Tämä murhaaja tappaa porukkaa. Mitä kekseliä ja millä tavoilla? Mikä on aina bonusta, että ei ole se perus pelkkä masetta tai keittiön veitsi tai veitsikädet. Niin kuin, tai, no okei, okay, käyttää muutakin, mutta siis kuitenkin, et on mukavaa, että, et niitä tapoja on hyvinkin kekseliä. Et vaikka tämä välillä vaikuttaa tämä murhaaja hiukan sellaiselta niin aloittelijalta, että hän ei ole mikään Erus tämmönen yliluonnollinen Michael Myers tai, tai Jason Voorhees tai, tai Freddy Krueger, vaan enemmän just semmonen vähän niinku Scream-leffojen murhaaja, että hän niinku jostain keksinyt tänne, että hän ruppee murhaamaan porukkaa ja hänelle sattuu vähän kuin virheitä ja osa näistä tyypeistä kuoleekin vähän sellaista hand on hand kaksintaistelu, mutta sitten Tulee joku visti, miten vahingossa tämä uhri kuolee tämän tota, murhaajan niin kuin, ö, onneksi, niin sanotusti. Ja se, että tässä leffassa ei paljasteta tätä niin kuin, ö, murhaajaa, vaan saat niin kuin oikein kunnolla miettiä koko leffan ajan, että kuka näistä voisi olla se murhaaja. Tämä leffa vielä antaa oikein sellaisia viitteitä, että kuka vaan näistä hahmosta voisi se olla. Tulee mieleen tosi paljon just Scream-leffat. Tota, noin, niin koska niissähän ei aina tiennyt, kuka se murhaaja oli, se oli aina joku muu, ja sit sä mietit, kuka näistä päähahmoista se on, ja, ja... se oli varsin mukava. Screamit on meikäläisen tosi ö, isoja suosikkeja, niin se oli mukava semmoinen lisä, ja ö, onhan tässä hyvin paljon semmoista kieliposkesmenoa. Tämä ei ole mikään puhdas kauhukomedia, mutta tässä löytyy paljon hauskoja juttuja. Jotkut tapot on jopa niin älyttömän paljon paisuteltu ja vedetty yli, että et, et niin kuin vähemmästäkin alkaa oikein nauraa ääneen, kun se on niin päätöntä. Mutta silti tämä pysyy kyllä ihan hyvin sellaisena kauhuleffana. Pikku jännitystä sieltä aina välillä murhaa ja vähän jumpscareja, mutta ei nyt välttämättä semmoinen pelottava pelottava. Sen takia tulee mieleen tosi paljon just nämä ysäri, teinislässerit, niin kuin screamit tai tiedä viime kesänä. Tässä leffassa on myös hyvin paljon tätä satiiria just niin amerikkalaista kapitalismia kohtaan ja, ja just tätä Black Friday ja miten hullu, hullut nämä tarjoukset saa niin kuin ihmiset sekoamaan ja miten paljon tärkeämpi se tuntuu olevan se Black Friday kuin kiitospäivä ja se on menettänyt täysin hohtonsa se kiitospäivän merkitys siellä. Loppukanettina pitää sanoa, että jos pitää Scream-leffoista tai tiedä mitä teit viime kesänä tyylisistä teinikauhuslashereistä, höystettynä huumorilla, paikoin tosi isolla ylilyönneillä, niin viihtyy varmasti myös tämän parista. Sen lisäksi leffa on raaempi, mitä noin edellä mainityt ysäri leffat, niin on myös niille, jotka haluaa semmoista vähän raaempaa menoa. Meikäläinen piti tästä, kyllä. Elokuva on tulos jatkoosa ilmeisesti ensi vuonna. Toivon mukaan siihen saataisiin vähän kiinnostavampia hahmoja. Tai ne, jotka tästä leffasta selvii, niin jos ne nähdään mukana, niin toivottavasti ne hahmot kehittyy hiukan enemmän ja niistä tulisi sit kiinnostavampia. Arvosanaksi mä antaisin tällä varmaan sen 7 kautta 10 melkein voisi nostaa seiska puoleenkin, mutta katsotaan, miten se toimii, jos tän joskus tulee katottua uudestaan. Mut varsin toimiva tämmöinen teini kauhuslässäri-leffa ja semmoinen, mikä voisi katsoa uudestaankin. Kyllä Illa ihan hyvin osaa tämän tyylisiä leffoja tehdä, vaikka käsikirjoituspaikoin takkua, näyttelijät vetää paikoin vähän liikaa ehkä överiksi vähän yli näiden hahmojen kanssa. Öö, ja ei tämä nyt ehkä järin pelottava pelottava on, mutta mä nyt tiedä. Jollekin se voi oikein tuolla pelottavakin. Hei, laita kommentteja. Oletko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä olit tästä? Tykkäsitkö? Etkö? Miksi? Miksi et? Öö, mikä on sun suosikki Eli Rothin elokuva? Öö, ja minkä takia? Ja tiedätkö sä muita Kiitos päivä aiheisia elokuvia kuin tämän tai vauhdilla Chicagoon. Tai tiedätkö jotain Black Friday, Black Fridayhin keskittyviä leffoja? Laita kommenttiin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pidit, pist kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi se kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi Jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa, saa erikoismainintaa esimerkiksi tuohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja, ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttu. 0,99 euro kuusta ja 2,99 euro kuusta, niillä saa erinäköisiä asioita, kun ö, tilailee tai on kanavan jäsenä. Niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat Muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Öö, ottakaa leffa somekanavat haltuun Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne jäne. Meikälän tekee Marvel Podcast Suomeen, Star Wars Podcastia ja sit sen lisäksi meikäläinen kuuluu leffa Jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa ja sarja uutiset, huut, trailerit, sieltä löytyy haastattelua, kaikenlaista leffa ja sarja aiheesta. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4 koota DVD:tä, Blu-rayta. Siellä kun käyttää koodia leffa hullu, saa 5 euroa alennusta kun ostaa yli 60 euroa. Mikä se mukavampaa, pikkualennus, ostaa leffat ja sarjat fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu palvelu lähtee muokkaamaan leffoja ja poistamaan niitä valikoimastaan usein kuvan äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hylly, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu. Ja, ja silloin, silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffo, on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs Steelbook vaikka, tai premium-julkaisun, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä. Kaiken näköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffa tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se